USA:ssa kehitysvammaisten hoitokotiin kohdistuneen iskun uhrien muistelu. Arvoisa yleisö, hyvää YK:n vammaisten päivää. Olen Markus Vähälä ja toimin Synerga ry:n puheenjohtajana ja työskentelen kehitysvammaisten parissa. Olen työskennellyt lähes 17 vuotta vaikeasti kehitysvammaisten auttajana ja pyrkinyt luomaan uusia toiminnallisia ja yhteiskunnallisia mahdollisuuksia Suomeen. Olen hoitotyön ja talouden ammattilainen ja kulttuurin ja musiikin harrastelija. Viime aikoina olen päässyt yhdessä kehitysvammaisten kanssa nostamaan esiin tärkeitä vammaisuuteen liittyviä kysymyksiä kehitysvammaisten Radio Valo-kanavan toiminnan kautta yhteistyössä Me Itse ry:n kanssa. Me Itse ry on yli 1000 kehitysvammaisen henkilön oma yhdistys. Tässä on yksi perustajajäsen vielä. Viime aikoina olemme myös päässeet mukaan joukkovoiman ja muiden aktiivien kanssa yhteiseen rintamaan puolustamaan hyvinvointia Suomessa. Olen pääasiallisesti työskennellyt kehitysvammaisten parissa, joten siksi puhun tänään kehitysvammaisten oikeuksien puolesta. Puheenvuorossani pyrin nostamaan esiin asioita, joita olen havainnut työvuosieni aikana. Pyrin myös nostamaan keskusteluun aiheita ja kysymyksiä, joiden avulla voimme keskustella tiedon tasa-arvon ja leikkauspolitiikan kysymyksiä ja hahmotella parempaa yhteiskuntaa kaikille. Tämä on osa jatkuvaa yhteistä keskusteluamme, jonka pohjalta voimme joukon voimalla lähteä muuttamaan nykyistä tilannetta parempaan. Tähän keskusteluun tarvitsemme kaikki mukaan. Minä uskon, että me pystymme, me saamme ja me voimme. Minä myös uskon, että tämä keskustelu on juuri nyt tällä hetkellä välttämätön. Viime hallituksen ja nykyisen hallituksen leikkuri iskee yhteiskuntamme heikko-osaisimpiin ja äänettömimpiin jäseniin kylmäävällä tavalla. Murennetaanko nyt jotain sellaista, jonka aikaisemmat sukupolvet ovat vaivalla rakentaneet turvaksemme? Mistä ihmisoikeuksista me olemme valmiit luopumaan? Onko vammaisilla henkilöillä edes mahdollisuus vaikuttaa oman elämänsä puitteiden karsimiseen? Mitkä ovat kehitysvammaisten henkilöiden mahdollisuudet osoittaa mieltään ja pistää hanttiin nykyiselle kehitykselle? Jos joukossa on voimaa, miten joukkoon pääsee mukaan? Jos nykyinen elämä ja yhteiskunnan tuki on jotain sellaista, josta olemme valmiit luopumaan, mitä saamme tilalle? Leikkaammeko pois myös oman tuntomme ja vastuumme maailman tapahtumiin vaikuttamisesta? Minkälaisia vaihtoehtoja valinnoille annamme itsellemme? Mitä tapahtuu silloin, kun huomiomme johdetaan muualle? Onko olemassa vain välttämättömiä leikkauksia? Vain yksi vaihtoehto. Haluammeko olla mukana rakentamassa luottamuksen ja oikeudenmukaisuuden yhteiskuntaa, joka tarjoaa kaikille mahdollisuuden kehittää omia ja yhteisiä ongelmanratkaisutaitoja ja jossa luodaan aitoja ratkaisun mahdollisuuksia kaikille kansalaisille? Vai olemmeko passiivisuudellamme tai aktiivisesti pahaa tahtoa kantaen mukana luomassa yhteiskuntaa, jossa on pelkoa, väkivaltaa, epäluottamusta, eripuraa ja huolta huomisesta? Moni kehitysvammainen ihminen pelkää olevaa ja tulevaa, pelko lamauttaa ja kaventaa elämää. On helpompi olla rohkea, rohkaisevassa yhteiskunnassa. On helppo hajoittaa, mutta rakentaminen kestää pitkään. Uskoisin, että jos lapsilta kysyttäisiin, kaikki haluaisivat elää maailmassa rauhassa, niin että kaikilla on hyvä olla. Otetaanko lasten mielipiteet huomioon, kun yhteiskuntaa rakennetaan? Näitä kysymyksiä olemme Synerga ry:n toiminnassa pohtineet. Missä on se yhteinen pöytä, jonka ääreen kaikki ovat tervetulleita? Vaikka monet valinnoistamme ovat eettisiä, ihmisoikeuksien toteutuminen on hyvin konkreettista. Tukea joko saa tai sitä ei saa. Oikealla tavalla, oikeaan aikaan, oikeaan tarpeeseen.
Moni vammainen kokee, että heitä ei kuulla, että heidän ja heidän omaistensa tarpeisiin ei vastata. Heihin kohdistuvat päätökset tuntuvat mielivaltaisilta, toiveisiin suhtaudutaan ylimalkaisesti tai vähätellen ja julkiset päätökset tehdään hitaasti. Oma aktiivisuus ja voimat ovat monella lopussa. Kaikilla ei ole ystävää, joka auttaisi, kun voimat loppuvat. Välillä puuttuu taitoa, välillä tietoa. Nykyinen tilanne on poliittinen valinta. Tämä on toimintamme ja rakentamiemme ratkaisutapojemme tulos. Mikä on vammaisen kansalaisen asema maailman suurten virtausten ja aallokon keskellä juuri nyt? Mikä on vammaisen asema ja minkälaiseksi se muodostuu? Erityinen huoli minulla on kehitysvammaisista henkilöistä. Erityisesti niistä kehitysvammaisista, jotka eivät pysty itse puhumaan puolestaan ja puolustamaan hyvän elämän edellytyksiä itselleen. Uskon lisäksi tiedän, että suuri osa ihmisoikeuksien toteutumisesta vaatii vallan ja varojen käytön uudelleen järjestämistä. Meidän tulee käydä keskustelua ja luoda rakenteita, joiden avulla ihmisoikeudet ja velvollisuudet jakautuvat kaikille. Valtaosa Suomen perustuslaillisten ja vammaislakien tavoitteiden toteutumiseen liittyvistä kysymyksistä vaatii keskustelua siitä, kuka saa päättää omasta elämästä. Vaalimmeko yhteistä tunnetta siitä, että olemme kokonaisia ja täysiä ihmisiä lapsesta vanhukseen, joilla on oikeus päättää omasta elämästä ja vastata omista valinnoista? Saavatko myös esimerkiksi kehitysvammaiset kansalaiset yhdessä muiden kanssa kantaa vastuuta elämän edistymisestä, ihmiskunnan kehittymisestä rauhalliseen aikuisuuden ikään ja toimia luomakunnan ja elonkehän selviytymisestä sukupolvesta toiseen? Mitkä ovat ne asiat, jotka kuuluvat yhteisten päätettävien asioiden piiriin? Ketkä jätetään päätöksenteon ja vastuunkannon ulkopuolelle? Kuten päivän otsikko meitä valistaa, tiedosta ei saa leikata. Tieto kuuluu kaikille, samoin mahdollisuus oppimiseen ja opitun käyttämiseen oman elämän ja yhteiskunnan rakentumiseksi. Mutta ymmärrämmekö, miten syvällisesti tieto syntyy, miten jaamme ja saavutamme tietoa, miten tietoa yhdessä muodostaen saavutamme toisemme ja yhteisen korkeamman ja täydellisemmän ymmärryksen? Ketkä eivät ole paikalla, kun toteutamme yleviä tavoitteita? Meillä kaikilla on omat tapamme olla, omaksua tietoa ja meillä on erilaiset mahdollisuudet jakaa sitä muille. Tiedosta leikkaaminen on ihmisyydestä leikkaamista, sillä silloin myös estämme mahdollisuuden hahmottaa, ymmärtää ja kasvaa ihmisenä. Menetämme mahdollisuuden vertailla ja valita, kyseenalaistaa ja innostua ja lopulta muodostaa oma harkittu, tasapainoinen ja punnittu mielipide tai valinta. Mahdollisuus tähän tulee antaa mahdollisimman monelle, myös kehitysvammaisille henkilöille. Siksi hallituksen toimet koulutuksen leikkaamiseksi on pysäytettävä. Päinvastoin, panoksia sivistykseen on kasvatettava. Meidän on miellettävä koulutus kansalaisoikeutena ja mahdollisimman laajana yhteiskunnan perustavanlaatuista jatkuvuutta ja kasvatusta jalostavana käsitteenä. Meidän on taattava tämä mahdollisuus niin nykyiselle kuin tuleville sukupolvillekin. Myös koulujen ulkopuolelle jäävien kansanosien mahdollisuuksia oppia, opettaa ja käyttää omaksumansa oppia on lisättävä. Vain sivistyksellä voimme kasvaa kansakuntana ja saavuttaa jotain sellaista, mikä ei palvele ainoastaan talouden etua, vaan tasa-arvoista ja oikeudenmukaista yhteiskuntaa, jota kestävä ja ekologinen talous palvelee. Tarvitsemme sydämen sivistystä ja parempia tavoitteita elämällemme. Pelkkä selviäminen tai talouden palveleminen ei riitä. Tarvitsemme yhteisiä tavoitteita, jotka sytyttävät varmuutta ja päättäväisesti synnyttävät myös toivoa. Voimaa jaksaa päivästä toiseen ja luoda solidaarisuutta ja ruohonjuuritason luottamusta kansalaisten välillä. Tieto, taito ja tunteet kuuluvat jokaisen elämään.
Siksi julistamme tänään joukkovoimalla, tiedosta ei säästetä, tiedosta ei tingitä. Leikkaaminen on aloitettava sieltä, missä se tuntuu vähiten. Leikata ei saa köyhiltä, eikä niiltä, joilla ei ole mahdollisuus omaa tilannettansa itse kohentaa. Kehitysvammaisten tasa-arvoiselle elämälle välttämättömät palvelut ja erityiset palvelut vammaisuuden perusteella tulee jättää leikkausten ja kilpailutusten ulkopuolelle. Koskaan ei isänmaamme ole ollut riittävän rikas, jotta voisimme tarjota kaikille säällisen elämän. Ahneus ja aineellisen runsauden rajaton itselle kahmiminen kaventavat kaikkien elämää. Nyt jos koskaan saamme itsekin kokea globaalin epätasa-arvon lähempänä kuin ikinä, kun eri syistä ihmiset joutuvat lähtemään kotimaastaan Eurooppaan ja lopulta Suomeen. Miten mittaamme omaa ja toisen köyhyyttä? Miksi laitamme köyhän köyhää vastaan? Tyhjästä on paha leikata. Koskaan ei ihmiskunta ole ollut rikkaampi ja koskaan aikaisemmin rikkaus ei ole jakautunut yhtä epätasaisesti ihmisten kesken. Samaan aikaan suuri joukko ihmisiä on noussut köyhyydestä. Kehitysvammaiset kuuluvat kaikissa yhteiskunnissa köyhimpien joukkoon. Voisiko köyhyyden lopettaminen olla yksi yhteisistä tavoitteistamme tai jopa vankkumaton yksimielinen tahto? Tarjoako yhteiskuntamme kehitysvammaisille henkilöille mahdollisuuden elämälle välttämättömien tarpeiden, kuten ravinnon ja hengenkulttuurin nauttimiseen, oman kodin turvaan ja terveyden ylläpitämiseen ja muiden ihmisten ja luonnon läheisyyteen? Kilpailuttaminen ei ole hyvä tapa järjestää kehitysvammaisten palveluita kunnissa. Syitä on lukuisia ja niistä on hyvin yksityiskohtaisesti kirjoitettu ansiokkaasti Jukka Ohtosen kehitysvammalan asumisen neuvottelukunnan ja vammaisfoorumin raportissa Koti kauppatavaraksi, jonka tiivistelmästä luen nyt teille lyhennelmän. Laitan samalla tämän raportin, joka on tosiaan 129 sivuinen, niin kiertämään. Kotikauppatavaraksi otsikko viittaa vammaisten asumispalvelumarkkinoiden muutokseen 2000-luvulla. Käänteen tekevänä pisteenä oli kansallisen hankintalain säätäminen 1.1.2007 alkaen. Asumispalveluyrityksistä on tullut vilkkaan kaupankäynnin kohteita, joka on uusi asia suomalaisessa yhteiskunnassa. Sosiaalialan yritystoiminnan radikaali muutos alkoi palvelumarkkinoiden avaamisesta 1990-luvun alussa. Siihen saakka keskushallinto ohjasi ja rajoitti kunnallisten palvelutuottajien verorahojen käyttöä ja palvelujen ostot voittoa tavoittelevilta yrityksiltä olivat varsin vähäiset. Lopullisesti rajat poistuivat, kun Suomi ainoana Länsi-Euroopan maana avasi uudella hankintalailla kaikki sosiaali- ja terveyspalvelut kilpailulle silloin, kun kunta ei niitä itse järjestä. Kunnat ryhtyivät voimaperäisesti ulkoistamaan ja kilpailuttamaan palvelujaan. Markkinoiden avaamisen tuloksena syntyi kuitenkin yhden ostajan kvasimarkkinat ja merkittävä yksityisen yritysomaisuuden synty verovaroin. Tätä Suomen tekemää valintaa perusteltiin paikallisella ja alueellisella pien- ja naisyrittäjyyden tukemisella. Toisin on kuitenkin käynyt. Hankintalain säätämisen jälkeen on tehty yli 200 yrityskauppaa, joilla nämä pien- ja naisyritykset ovat lakkauttaneet itsenäisen toimintansa. Raportti esittelee julkisten kilpailutusten laajuuden, vammaisten asumispalvelujen rahoituksen ja keskeiset yksityiset palvelutuottajat, palvelumarkkinoiden kehityksen sekä yritysten ja niiden taustalla olevien pääomasijoittajien toimintalogiikan. Kaikkiaan vammaisten henkilöiden asumispalvelujen, kuntoutuksen, kuljetusten ja palvelujen rakennushankkeiden kilpailutusten yhteenlaskettu arvo oli lähes 2,2 miljardia euroa vuonna 2014. Ei ole kyseessä mikään nappikauppa. Sosiaali- ja terveyspalvelumarkkinoiden avaaminen merkitsi yhtä historian suurimmista markkina-avauksista, jonka periaatteellinen laajuus oli 10% bruttokansantuotteesta. Avaus merkitsi yritysten perustamisbuumia ja kansainvälisten suursijoittajien pääsyä
ja kiinnittymistä julkisrahoitteiselle palvelumarkkinoille. Kyse ei ollut uusien pääomien saamisesta hyvinvointipalveluihin, vaan yksityisen yritysvarallisuuden luomisesta suurelta osin julkisista varoista maksettavilla lainapääomilla. Viimeksi kuluneen 15 vuoden aikana sosiaalialan yksityispalvelujen painopiste on siirtynyt voittoa tavoittelemattomasta toiminnasta voittotavoitteiseksi. Taiteajankohta oli vuosi 2011, jolloin sosiaalialan yritystoiminnan volyymi ohitti voittoa tavoittelemattomaan järjestöpohjaisen palvelutuotannon. Erotukseksi voittoa tavoittelemattomien järjestöjen toiminnasta voittoa tavoittelevat yritykset siirtävät yritystoiminnan tulokset lainan korkoina, osinkoina ja myyntivoittoina ulos palvelujärjestelmästä ja kansainvälisten sijoittajien tapauksessa jopa ulos maasta. Aikaisemmin yksityispalvelut tuottaneiden järjestöjen palvelutoiminnan tulos jäi ja jää edelleen palvelujärjestelmään ja käytetään palvelujen kehittämiseen yksityisille rahoittajille maksettavien myyntivoittojen ynnä muiden tuloserien sijaan. Lainaus loppuu. Meidän on käytävä joukkovoimaan väkivaltaa vastaan. Kehitysvammaiset henkilöt ovat kokeneet Suomessa korostetusti liikaa kaltoinkohtelua. Usein jopa niiden henkilöiden taholta, joiden tehtävän olisi auttaa ja suojella. Tämän on loputtava. Pelkästään tänä ja viime vuonna on ilmennyt julkisuuteen useita kaltoinkohtelutilanteita kehitysvammaisten asumispalveluissa, joista on tuomittu lainmukaisia rangaistuksia. Kuka huolehtii palveluissa olevien kehitysvammaisten etuja, kun hoito-organisaatio käy häntä vastaan? Uuden itsemääräämislain ja muiden ihmisoikeuksia puolustavien lakien kautta tulee järjestää puolueettomia ja objektiivisia tarkastuselimiä, jotka valvovat sekä julkista, kolmannen sektorin että yrityksien palveluja ja joiden ensisijainen tehtävä on suojella ja puolustaa vammaista henkilöä. Meidän on sanottava yhdessä jyrkkä ei kehitysvammaisten kemialliselle sidonnalle. Kehitysvammaisia tehdään voimattomiksi ja rauhattomiksi lääkkeillä, vaikka samaa suojaa voisi antaa oikealla ja sopivalla ympäristöllä ja ennen kaikkea riittävällä määrällä koulutettua henkilökuntaa. Mutta koska kehitysvammaisten palvelut ovat sellaisia, että niistä on helppo säästää, ollaan pian tilanteessa, jossa lääkkeillä alistetaan ja passivoitetaan ihmisiä ja vieraannutetaan oikeista aistimuksista ja oikeista kokemuksista oikeasta elämästä. Minkälaista elämää on olla ainaisessa pakkolääkityksen pelossa tai turrutettuna lääkkeillä, jos on olemassa humaanimpi vaihtoehto? Toisaalta meidän on puolustettava vammaisten oikeutta riittävään ja nopeaan terveyden ja sairauden hoitoon. Kehitysvammaisten kohdalla vieläkin elää epäilyksiä siitä, että toimenpiteisiin ei ryhdytä, koska kyseessä on esimerkiksi vanha tai kehitysvammainen ihminen. Tämä on eettisesti kestämätöntä ja tällaiset epäkohdat tulee selvittää ja poistaa. Korkealuokkainen terveydenhoito kuuluu kaikille. Sanotaan yhdessä ei kehitysvammaisten kemialliselle sitomiselle. Siksi meidän on suhtauduttava kriittisesti erilliseen kehitysvammalakiin liittyviin pakkokeinotoimenpiteisiin, jos laki aiheuttaa epätasa-arvoisen ja epäoikeudenmukaisen tilanteen suhteessa kaikkiin muihin kansalaisiin. Kansalaisten oikeusturvan kannalta on oikeudenmukaisempaa soveltaa jo olemassa olevaa mielenterveyslakia, jonka kautta myös kehitysvammaisia voisi ongelmatilanteessa kohdella paremmin ja tasavertaisemmin muiden kansalaisten kanssa kuin kehitysvammalain piirissä. Miksi kehitysvammaisilla pitäisi olla oma laki, kun jo pelkästään kehitysvammaisuus käsitteenä ja kansalaisten ominaisuutena on vaikea määritellä? Laitetaanko kansalaiset epätasa-arvoiseen asemaan pelkästään diagnoosin perusteella? Joutuvatko edelleen epäsosiaalisesti tai rikollisesti käyttäytyvät kehitysvammaiset sairaalaan, eivätkä vankilaan? Provosoin tässä asiassa sen verran vankeja vähättelemättä, että erotuksena kehitysvammaisten pakkohoitoon sairaalaolosuhteissa vankilassa kehitysvammaiset saisivat kuitenkin työvalmennusta ja tukea itsenäisen elämän aloittamiseen vankilatuomion jälkeen.
Ovatko vankien ja vammaisten oikeudet tasavertaisella tasolla? Mitkä ajatusrakenteet meidän tulee nyrjäyttää, jotta voisimme nähdä tämän ajan epäoikeudenmukaiset rakenteet? Maailmanlaajuisesti tunnettu vammaisaktivisti Kalle Könkkölä on useaan otteeseen tuonut esiin vammaisten heikon tilanteen konfliktialueilla. Missä ovat kaikki kehitysvammaiset pakolaiset Euroopassa? Mitä voisimme tehdä, että saisimme edes vammaiset pois sodan jaloista? Turvallinen elämä kuuluu kaikille. Synerga ry muodostettiin ei-kilpailutukselle kyllä ihmisoikeuksille kansalaisaloitteen aktivistiryhmän toimesta vuonna 2014. Kansalaisaloite keräsi yli 5000 henkilöä vaatimaan kehitysvammaisten palvelujen kilpailuttamisen lopettamista. Kansalaisten painostuksen tuloksena aihe on pysynyt esillä ja nyt kuntavaalien 2017 yhteydessä on vaadittava kuntia ja uusia sote-alueita sanomaan ei-kilpailutukselle. Synerga ry:n tarkoituksena on edistää elämää ja elävyyttä toimimalla yhdessä ja viljelemällä mahdollisuuksia ylittää sektoreita ja kuviteltuja raja-aitoja. Meille on erityisen tärkeää edistää kehitysvammaisten ja muiden kansalaisten yhteistä toimintaa iästä, varallisuudesta ja sukupuolesta piittaamatta. Mahdollisuudet toimia ja tehdä kuuluvat kaikille, eikä niistä saa leikata. Kehitysvammaisilla tulee olla mahdollisuus vaikuttaa oman elämänsä valintoihin, myös mahdollisuuteen tehdä omia virheitä ja muuttaa mielensä. Kaikki palvelut tulisi järjestää siten, että vammaisen ääni, järjestämisen tapa ja tahto näkyy, kuuluu ja tuntuu. Kehitysvammaisten tulee päästä mukaan kaikille yhteiskunnan tasoille ja alueille. Siksi meidän tulee luopua laitoksista ja keskuksista ja sijoittaa säästyneet rahat ihmisten palkkaamiseen. Riittävän tuen avulla monenlaiset asiat tulevat mahdollisiksi. Velvollisuutemme on järjestää asiat siten, ettei vammaisten oikeutta elää täyttä elämää yhdessä muiden kanssa poljeta säästö- tai leikkausinnon vallassa. Tämä ei ole halpaa, mutta se tarkoittaa ja toteuttaa hyvää. Synerga ry on avoin kaikille, jotka haluavat tehdä omaa juttuansa ja olla myös toisten kanssa. Olemme myös kiinnostuneet olemassa olevista hyvistä jutuista ja haluamme kertoa niistä muille. Meille poliittinen vaikuttaminen on tärkeää ja siksi järjestämme mielellämme tilaisuuksia, joissa ihmiset pääsevät keskustelemaan toistensa yhteydessä. Meille yhdessä tekeminen on tärkeää. Siksi yhdistyksen nimi on Synerga eli yhteiset teot. Kaikki ihmiset eivät puhu, mutta osaavat tehdä. Jos tulevaisuus on tehtävä, miten me kaikki pääsemme yhteiseen tekemiseen mukaan? Mitkä rakenteet tekevät yhteistyön mahdolliseksi? Haluaisin kutsua teidät kaikki mukaan Synergan toimintaan ja tapahtumiin. Voitte liittyä mukaan sivujemme kautta www.synerga.fi tai Facebookin kautta. Eikö meillä ole joukkuun 17. päivä seuraava tapahtuma tuolla Lyhdys? Kyllä. Kello 18. Toista. Kuntakahvit. Kohta Sami kertoo siitä lisää. Haluan kiittää joukkovoimaa ja tapahtuman järjestäjiä tästä mahdollisuudesta päästä puhumaan YK:n vammaisten päivänä. Haluan muistuttaa, että kehitysvammaisten media-asema Radio Valo on tänään julkaissut 2 vammaisten taloudelliseen ja sosiaaliseen oikeudenmukaisuuteen liittyvää radio-ohjelmaa YK:n Enable-kampanjassa. Ohjelmat ovat Suomen panos globaaliin marssiin, vai sanoisinko jopa tanssiin kohti tasa-arvoisempaa maailmaa. Voisinpa päättää puheeni kysymyksen sijaan kutsuun, saanko luvan? Haluaisin päättää puheeni helsinkiläisen Vappu Salivuoren runoon Elämän tarkoitus. Vappu oli kehitysvammainen nainen ja asui Helsingissä Sofialehdon laitoksessa ja muutti uuteen Killinmäen keskuslaitokseen 1970-luvulla. Hän kirjoitti runoja, joista koottiin postuumisti runokirja. Eli Vappu Salivuoren runo Elämän tarkoitus. Elämän tarkoitusta on vaikea määritellä, mutta koska se on meille annettu, niin kai sillä joku tarkoitus on.
Sairaanhoitajalla on tarkoitus hoitaa sairaita. Tarjoilija tarjoilee ruokaa. Kirjailija kirjoittaa kirjoja. Laulaja laulaa. Kaikilla on jokin tehtävä, joka pitää hoitaa. On myös ihmisiä, joiden tarkoitusta ei tiedä. Mutta kai niilläkin jokin tarkoitus on. Monet ihmiset kuolevat nuorina ja niiden työ jää kesken. Kaikkeen täytyy tottua. Elämä on arvoitus, jota on mahdoton ymmärtää. Hiljaisuus panee ihmisen ajattelemaan, mikä on elämän tarkoitus. Tarkoitus on, että auttaa muita niin paljon kuin osaa ja pystyy. Hiljaisuus on kaunista aikaa. Siinä on aivan joulun taikaa. Kukaan ei iloitsemasta kiellä. Hyvä on olla nöyrällä mielellä. Kiitos.